No niin, terve vaan kaikille. Kertokaa sitten, jos ei kuulu, niin säädä vähän mikrofonia lähemmäs. Mutta tosiaan, mä oon Marja Harjumaa VTT:ltä Oulusta ja työskentelen siellä tosiaan erikoistutkijana tämmöisessä datapohjaiset ratkaisut -tiimissä. Ja tänään kerron teille pienet teot -sovelluksesta ja miten tämä sovellus auttoi hyvinvointia edistäviä elintapoja tulemaan osaksi arkea. Mun esityksen sisältö on semmoinen, että ensiksi kerron tästä StopDia-mallista ihan yleisesti, että osaatte vähän suhteuttaa sitä, että mihin niin kuin yhteyteen tätä pienet teot -sovellusta lähdettiin kehittämään. Ja sitten kerron itse sovelluksesta jonkin verran ja myös kokemuksia sovelluksen käytöstä. Tässä on tosiaan kuvassa näkyy sitten tämä meidän pienet teot -sovellus, jossa käyttäjä selailee sieltä valitsemiaan pieniä tekoja ja merkitsee niitä tehdyksi. Mutta ensiksi tästä tarpeesta, että miksi tätä StopDia-hanketta lähdettiin perustamaan. Ja sehän on tosiaan STN-rahoittama, aivan niin kuin tuo äskeinenkin hanke oli. Ja nehän on tämmöisiä isoja hankkeita, joten tehtävänä on saada aikaa jotakin muutosta yhteiskunnassa. Ja me valittiin siinä aiheeksi se, että me halutaan ennaltaehkäistä tyypin 2 diabetesta. Nyt ihan viimeisinkin diabetesbarometri osoittaa, että tilanne on Suomessa erittäin huono, eli jo sairastuneet potilaatkin jäävät ilman tarpeellista hoitoa ja ohjausta ja seurantaa. Ja tavallaan tämän ennaltaehkäisyn tärkeys niin kuin ymmärretään, mutta käytännössä siihen ei riitä resursseja. Ja yksilön kannalta tietenkin tilanne on huono, koska yksistään riski sairastua tyypin 2 diabetekseen on yhteydessä huonompaan elämänlaatuun. Ja mitä me tässä hankkeessa 3 vuoden aikana sitten tehtiin, eli me kehitettiin myös StopDia-malli. Ja hankkeessa oli mukana siis Itä-Suomen yliopisto, THL ja VTT. Ja meillä oli useita sidosryhmiä siinä, esimerkiksi Itä-Suomen alueen terveydenhuollon toimijoita, paljon yrityksiä ja paljon suomalaisia yhdistyksiä myös. Tämän StopDia-mallin keskeisenä ideana on tunnistaa systemaattisesti riskissä olevat henkilöt ja auttaa heitä terveyskäyttäytymisen muutoksessa sekä vaikuttamalla suoraan siihen yksilöön että myös yksilön ympäristöön. Ja lisäksi myös arvioida näiden toimenpiteiden vaikuttavuutta. Ja tällä hetkellä tämä niin kuin toimintatavan jalkauttamisesta keskustellaan eri toimijoiden kanssa. Meillä on mukana on yrityksiä ja on myös suomalaisia julkisia toimijoita. Ja se on herättänyt kyllä laajaa kiinnostusta muun muassa sairaanhoitopiireissä. Mutta vielä nämä keinot eivät ole käytössä. Tässä näkyy tämä StopDia-mallin kulku. Eli siellä ensimmäisenä vaiheena on tämmöinen kansallinen ja alueellinen monikanavainen viestintä. Eli se huomattiin siinä hankkeen aikana, mikä oli tässä THL:n työpaketissa, oli tämä riskissä olevien tavoittaminen ja rekrytoiminen, että se on todella iso työ. Ja se on semmoista työtä, mitä terveydenhuollossa ei olla vielä totuttu ehkä tekemäänkään. Siitä seuraa tämä tosiaankin riskin tunnistamisvaihe, ja meillä se tehtiin niin, että ihmisillä oli mahdollisuus täyttää tämä riskitesti netissä, ja sieltä sitten suoraan ohjattiin hoitajalle ajanvaraukseen. Sitten oli alkumittaukset, eli hoitajan vastaanotto, laboratoriokäynti, ja henkilö sai myös itselleen laboratoriotulokset, joista myös tutkimuksen osallistujat kiitteli aika paljon näistä, että oli todella mukava saada itselle nämä tiedot käyttöön. Sitten meillä oli interventiovaihe, ja siihen kuuluu tämä pienet teot -sovellus, josta kerron tänään. Sitten meillä oli ryhmäohjaus, mitä Suomessa on kehitetty jo useita vuosia, näitä vaikuttavia ryhmäohjausmenetelmiä, ja sitten myös nämä ympäristön tuuppaustoimet. Nämä ympäristön tuuppaustoimiin liittyvät materiaalit on tällä hetkellä saatavissa Sydänliiton verkkosivuilta ja myös sitten StopDian verkkosivuilta, jos niitä haluaa käyttää. Ne on lähinnä yrityksille ja tämmöisille toimijoille suunnattu, jotka voi vaikuttaa ihmisten ympäristöihin. Intervention jälkeen sitten loppumittaukset, eli lähtötilanteessa tehdyt alkumittaukset uusitaan. Nyt sitten tähän pienet teot -sovellukseen. Tässä kuvassa sitten näkyy meidän sovellusta, eli siellä on 3 välilehteä, valitse, selaa ja onnistu. Ja tällä valitse -välilehdellä ihminen voi selata niitä pieniä tekoja ja valita niitä omaan muistilistaan. Ja tosiaan tämä sovellus on tämmöinen web-pohjainen sovellus tyypin 2 diabeteksen ennaltaehkäisyyn.
Ja se oli meille silloin iso päätös alussa, kun lähdettiin tekemään sitä, että se on nimenomaan web-pohjainen, koska me ajateltiin, että siinä meidän, tai tiedettiinkin, että meidän kohderyhmässä on jo sitten jo vähän ikääntyneempääkin porukkaa, ja heillä on toki älypuhelimia paljon käytössä, mutta ihan semmoiset, niin kuin, mutta niiden käyttö ei ole vielä ehkä niin sujuvaa. Ja varsinkin sitten, että me ei haluttu, että tämä sovelluksen käyttö edellyttää sen sovelluksen erillistä asentamista, vaan että he pääsevät siihen mahdollisimman helposti ja suoraan. Suoraan, joten tehtiin tämmöinen web-pohjainen ratkaisu. Ja kuten kerroinkin, niin sen sovelluksen avulla käyttäjät voi valita itselleen sopivia pieniä terveystekoja. Ja siihen kehitettiin semmoinen kirjasto, jossa oli 13 eri kategoriaa, joiden ajateltiin teorian, tai tiedettiin teorian pohjalta, että nämä kategoriat vaikuttaa tähän riskin pienenemiseen. Ja ammattilaiset suunnitteli sinne tämmöisiä pieniä terveystekoja. Ja me siinä, niin kuin meidän ajatuksena oli se, että ihmiset tekisivät näitä päivittäisellä tasolla. Tokihan monet pienet teot on semmoisia, mitä sä voit tehdä monta kertaa päivässä, mutta me yksinkertaistettiin sitä toimintatapaa sillä tavalla, että jos sä teet yhden teon aina niin kuin päivässä ja raportoit sen, niin se on niin kuin riittävä juttu. Ja ylipäänsä siihen suunnitteluun lähdettiin myös semmoisesta positiivisesta ajattelusta ja siitä, että me halutaan tukea ihmisten minäpystyvyyttä ja muodostaa pysyviä terveellisiä tottumuksia. Meillä ehkä siinä taustalla oli semmoista niin kuin aikaisempaa tutkimusta näihin terveyssovelluksiin liittyen, jossa niin kuin haastattelussa monesti huomaa sen, että ihmiset sitten pettyy siihen, kun ei pystykään täyttämään niitä tavoitteita, mitä näissä sovelluksissa on. Ja ne saattaa opettaa ihmisille sitä, että mä pystyn ehkä vähän aikaa keskittymään, mutta sitten taas elämä tulee eteen ja minä olenkin huono ja laiska ja minä en taas pysty siihen ja sitten minä aloitan joskus myöhemmin uudestaan. Niin tässä pyrittiin lähteen tämmöiseen, että jokainen pystyisi tekemään jotakin. Että siellä olisi niin pieniä juttuja, että ne olisi jo tuttujakin asioita osalle ja voisi niitä vahvistaa ja löytää sitten jotakin uutta myös. Tässä on sitten esimerkkejä pienistä teoista. Eli hoidan työpuhelut tänään kävellen koko lounaan lautasmallin mukaisesti. Tai teen seuraavan päivän eväät valmiiksi ennen nukkumaanmenoa ja niin edelleen. Ja THL on kääntänyt tämän kirjaston sitten myös somalin kielelle. Ja se ei pelkästään ollut tämmöistä tekstiilistä kääntämistä, vaan siinähän täytyy ihan miettiä sitten sitä kontekstia ja myös, että mitkä on sitten siinä kulttuurissa niin kuin sopivia pieniä tekoja. Ja tätä on myös pilotoitu sitten täällä Helsingissä. Tämän sovelluksen taustateoria on tämmöinen tavanmuodostusteoria pääasiassa, valittiin tämä. Ja se pohjautuu ihan siihen, että tutkimuksissa on havaittu sitä, että ihmiset, jotka tekee terveellisiä terveystekoja, niin he tekevät niitä automaattisesti eikä aina niin tietoisesti. Ja se tavanmuodostusteorian idea on se, että tarvitaan kolme asiaa. Joku tuttu asia, johon sä voit linkittää sen uuden tavan, ja uuden tavan toistaminen aina siinä tilanteessa. Ja sitten joku, se täytyy olla mielekkään tuntunen se suoritus, tai sitten sitä täytyy seurata joku muu semmoinen välitön palkinto. Ja tämä on semmoinen aika tutkimuksellisesti uusi juttu, että mikä on tapa ja mikä on rutiini ja miten ne muodostuu. Että siitä varmaan osaa sitä käyttäytymistieteilijät vielä kertoa enemmän. Muita lähtökohtia sen kehitykselle oli sitten tämä, että meillä on aika laaja kohderyhmä ja me ei saatu heihin niin kuin henkilökohtaista kontaktia muuta kuin sitä hoitajien kautta. Että se ratkaisun piti toimia mahdollisimman monilla päätelaitteilla ja olla aika helppo käyttöön, että se voidaan niin kuin itsenäisesti ottaa käyttöön. Ja myös sillä, että se voidaan automatisoidusti heti aloittaa se käyttö, kun ihmisen niin kuin tiedot laitetaan meidän tutkimusrekisteriin. Ja haluttiin myös tukea sitä käyttöaktiivisuutta tämmöisten muistutusten avulla. Kokemuksia tästä sovelluksen käytöstä, niin käyttöaktiivisuus oli sillä tavalla meidän mielestä ihan onnistunut, että iso osa näistä ihmisistä kävi tässä sovelluksessa, mikä osoittaa, että se ylipäänsä niin kuin oli ihan hyvä, että he sai sen niin kuin auki ja pääsivät sitä katsomaan. Ja itse vastasin näihin asiakaspalautteisiin, mitä tuli, että hyvin vähän oli mitään teknisiä ongelmia. Ja iso osa ihmisistä myös valitsi vähintään yhden pienen teon ja merkitsi sellaisen tehdyksi. Eli tavallaan tällä katsottiin sitä, että he ymmärtäisivät sen perusajatuksen, mikä sen sovelluksessa on. Ja käyttöaktiivisuus tutkimusryhmittäin pysyy aika hyvällä tasolla. Eli vielä puolen vuoden kohdalla yli puolet käytti viikoittain ja sitten vielä ihan lopussakin yli 30% käytti viikoittain. Top-kategoriat oli arjenhallinta, hyvä mieli ja kasvikset. Ja tässä oli ehkä pieni yllätys, että nämä stressihallintaan tai tämmöiseen niin kuin asia, tai just arjenhallintaan ja hyvään mieliin liittyvät asiat nousi tänne kärkeen sitten.
yhteensä tehtiin 64 000 valintaa ja vähän päälle. Mä huomaan, että mulla on aika vähissä, mutta tässä on tosiaan teot myös kategorioita, eli kasvikset, ruokarytmi ja arjen hallinta oli sitten niitä, missä eniten tehtiin niitä tekoja. Ja tosiaan yhteismäärä oli myös tuommoinen aika hurja 1 800 000. Tämän sovelluksen vaikuttavuutta niin edelleen tässä parhaillaan niin kuin tutkitaan. Ja alustavien tulosten mukaan se sovelluksen käyttö yhdessä ryhmäohjauksen kanssa, eli ei yksinään, vaan yhdessä ryhmäohjauksen kanssa paransi tutkimukseen osallistujien ruokavaliota ja kavensi heidän vyötäröään. Ja tämä on nyt se keskimääräinen tulos, mutta nyt työn alla olevissa analyyseissä me sitten katsotaan, että miten se sovelluksen käyttö on vaikuttanut eri tekijöihin. Nyt sitten, miten tätä StopDia-mallia jalkautetaan ja viedään eteenpäin, niin tällä hetkellä itse koen, että tämmöinen elintapasairauksien ennaltaehkäisyn infra on Suomessa vähän epäselvä, että mihin se nämä ratkaisut voidaan laittaa. Että tässä nyt tietenkin on nämä, esimerkiksi just tämä sote-digi- ja vimana-yhdistyminen ja muut asiat, jotka varmaan tähän niin kuin vaikuttaa, mutta periaatteessa kaikki ratkaisut voidaan ottaa heti käyttöön. Esimerkiksi tämä riskitesti ja Benetteot-sovellus näin kansallisella tasolla, eli kaikille suomalaisille niin kuin yhteisesti, mutta sitten tähän StopDia-malliin sisältyy myös tämmöisiä paikallisen tason asioita, niin kuin ajanvaraukset ja hoitajan vastaanotot ja labrakäynnit ja mittaukset ja muut, jotka sitten täytyy tehdä sillä alueellisella tasolla. Ja siinä on aina sitten haasteena tietenkin se, että miten ne saadaan sinne paikalliseen palvelurakenteeseen niin kuin tehtyä, koska ne on kuitenkin joka paikassa ihan erilaisia. Mutta esimerkiksi THL:llä on tämmöinen kunta päättää ohjeistus, jossa on mun mielestä ihan hyvin kuvattu sitä, että miten kunta pystyy tekemään terveyspäätöksiä ja seuraamaan niiden vaikutuksia, että tämmöisiä niin kuin paikallisella tasolla voi ottaa sitten käyttöön. Kiitoksia, siinä oli toivottavasti pysyä aikataulussa. Kiitoksia, Marja. Oliko niin, että se sovellus oli tosiaan niin kuin rajatulla ryhmällä käytössä, että se ei ole yleisessä jaossa ollut koskaan? Joo, kyllä. Eli ei ole tällä hetkellä yleisessä jaossa. Ja meillä tietenkin tutkimuksessa oli myös niin kuin kontrolliryhmä, niin oli hyvin rajattua, että se oli tietyillä. Meillä oli niin kuin 3 tutkimusryhmää, yhteensä noin 3 000 ihmistä. Ja 2 000 näistä oli se sovellus. Joo, kiinnostava. Heräsikö yleisössä nyt kysymyksiä ja kommentteja? Täällä ainakin heti yksi. Kiitos kiinnostavasta esityksestä. Tämä toi esille sen, että mikä merkitys sillä sosiaalisella puolella on siinä, että miten me saadaan ihmisiä terveyskäyttäytymään. Teknologia tulee hyväksi avuksi. Mulla on kysymys siitä slaidista, jossa näytettiin se poispudonneiden määrä viikoittain. Joo. Tämä. Niin onko siitä tietoa, että minkälaista laadullista tietoa, että mistä syistä mahdollisesti eri ihmiset eri vaiheissa tippu tuosta pois? Ja kuvittelinko mä vaan tuon lopun tuossa 50 viikon kohdalla, että kun tuli vuosi täyteen, niin sit loppui kiinnostus. Meillä ei ole vielä niin kuin katsottu kauhean tarkkaan läpi, niin että meillähän on siellä niin kuin myös laadullista dataa, ja se on kyllä mielenkiintoista. Lähinnä se, että mitä itse sain palautetta sitten tutkimuksen aikana, niin oli se, että ihminen olisi halunnut vaikka siihen ryhmään, eikä päässyt, ja siksi ei halunnut sitten käyttää sitä sovellusta. Tai sitten ylipäänsä se tarkoitus jäi jotenkin epäselväksi, että oli ehkä odotukset, että olisi saanut jonkun semmoisen oikein tiukan painonhallintakuurin, jonka aikana sitten koko loppuelämä tulee kuntoon, ja sitten niin kuin ihmetteli sitä, että nämä teot on mulle niin kuin liian pieniä, että semmoisiakin palautteita tuli sitten sieltä. Mutta en osaa tähän valitettavasti sanoa sitten vielä tarkempaa syytä. Elisa Jyllikoski, Suomen Uusperheiden liitosta, Stepping-hankkeesta, myös hyvinvointisovelluksia ollaan kehittämässä. Katon samatenkin teidän käyttöaktiivisuutta ja
näin hyvinvointisovelluksen kehittäjänä tiedän, että on aika haastavaa saada ihmiset innostumaan käyttämään, ja meillä on niin kuin oikeastaan mitään järkeä kehittää yhtään mitään digitaalisia palveluja, niin kuin perhepalveluja, joille ihmiset käytä niitä oikeasti. Ja toi on ihan älyttömän korkea toite ja prosentti, että kuka on niin kuin käynyt siellä sovelluksessa. Niin nyt mua kiinnostaa, että miten te olette saaneet näin moni teidän kohderyhmästä käyttämään sitä, että onko se tiedotuksellinen osaaminen vai mikä teidän vahvuus on ollut siitä. Tosiaan meillä niin pitää ajatella, että se, että ihminen on päätynyt siihen StopDia-tutkimukseen, niin se prosessi on ollut jo sinällään heille niin monivaiheinen, että he ovat jo olleet aika sitoutuneita siinä vaiheessa, kun heidät on randomoitu tutkimusryhmään. Että se on varmasti yksi tekijä, että jos olisi ollut vain netissä sillä lailla, että menkää niin käyttämään, jos kiinnostaa, niin ne on yleensä niin tosi niin alhaisia ne prosentit sitten siellä. Mutta me tehtiin sitten se käyttöönotto sillä tavalla, että me lähetettiin jokaiselle semmoinen linkki siihen sovellukseen, oma henkilökohtainen linkki, joka oli vähän semmoinen kryptinen, että sitä ei voi kukaan muu arvata. Ja ihmiset pääsi siihen sovellukseen sitä linkkiä klikkaamalla. Ja meillä ei ollut täällä mitään sellaisia niin kuin henkilötietoja, mitkä olisi niin kuin estänyt tuon käytön sitten silloin, että se on ollut varmasti yksi syy, että ihmiset ei ole tarvinnut mitään vahvaa tunnistautumista, että se heti laskee sitä, eikä heidän tarvinnut asentaa mitään erillistä sovellusta. Että se oli vain sillä, että sä klikkaat sitä linkkiä ja sitten pääset sinne ja voit tehdä sen, niin kuin merkata ne tehdyksi ja näin poispäin. Jatkaa sitten siitä, että se oli varmaan yksi sellainen asia. Että mehän Lahden ikihyvää porukan kanssa, niin meidän asiantuntijat testasi sitä sovellusta ja just huomasi sen, että ihan semmoinen eri, ihan vaan se, että sulla on käyttäjätunnus ja salasana, joka sun pitää jotenkin pienen mobiilina laitteen niin kuin näytölle kirjoittaa, niin se heti vähentää sitä innostusta. Joo, se on hyvä havainto. Varmasti niitä käyttäjätunnuksia ja salasanoja on kymmeniä eri paikkoihin, niin se on melkoinen riesa tahtoilla. Nykyään onko vielä, olisi aikaa yhdelle kysymykselle, kommentille? Joo, Tuire Santamäkin vuori tähän THL:stä, tähän samaan kuvioon. Mä ehkä kuuntelin huonosti, mutta kun tässä on nämä kaksi käppyrää, niin onko tämä ohjaus siis pelkkä ryhmäohjaus vai se on siis ryhmäohjaus tähän sovellutuksen käyttöön? Tuossa on aika hämmästyttää vähän loppujen lopuksi eroa noissa kahdessa jotenkin itsestä tuntuu. Mutta sitten se, että ajatteleeko se, että meidän pitää olla jotenkin tyytymättömiä, kun tuo laskee tuonne kolmasosaan, vai onko näiden ihmisten niin kun käytös jo niin vakiintunut, että ne tarvitsee enää niin kun sovellutuksia muistuttamaan niistä pienistä teoista? Joo, no tästä kuvasta sen verran, että tässä tosiaan tuo digi on siis se ryhmä, joka sai pelkän sovelluksen, ja ohjaus on se, joka sai ryhmämuotoista elintapavalmennusta ja lisäksi sovelluksen. Ja se olikin tässä mielenkiintoista, että ne on melko lailla samanlaiset nämä käyrät, koska yleensä ne, jotka saa myös jotakin kasvatusten tapahtumaa, henkilökohtaista kontaktia, niin yleensä he käyttää myös sitä digia aktiivisemmin. Että se niin kuin ihan ensimmäisenä siihen. Mikä se oli se varsinainen kysymys? Joo, niin, että onko ne muodostunut? Joo, kyllä. Eli mä voin toistaa, että onko se tippuva käyrä huono vai hyvä asia siinä suhteessa, että onko se saavuttanut jo sen käyttäytymisen muutoksen? Varsinkin tuo lopun tippuva käyrä voi myös johtua siitä, että sitten kun siellä on alkanut olla näitä loppumittauksia, niin moni on voinut ajatella, että nyt se tutkimus niin kuin päättyi ja sitten ei käytä niin kuin senkään vuoksi sitten enää. Ja se vuosi on ylipäänsä digi-interventiolle niin kuin tosi pitkä aika. Ja ei tästä mun mielestä tarvitse olla huolissaan, että meidän pitäisi vaan paremmin löytää niitä ryhmiä, joille tämmöiset niin kuin digitaaliset jutut sopii ja sitten adaptoida sitä sen mukaan, että mitä ne ihmiset tarvii. Että mun mielestä sitä ei tarvitsisi asettaa vastakkain, että digi vai ohjaus, vai että voi olla kaikenlaisia lähestymistapoja, ja sitten voitaisiin seurata sitä, että mikä vaikuttaa, ja sitten sen mukaan niin kuin modifioida sitten sitä. Ja kyllä siis tutkimuksissa on todettu, että sitten kun se käyttäytymisen muutos tapahtuu, niin sitten myös sen sovelluksen käyttö voi vähentyä, ja se ei tarkoita, että tämä ei ole vaikuttavaa, vaan just näin, että ne tavat ovat vakiintuneet ja ei tarvitse käyttää sovellusta. Mehän ei haluta, että kukaan on riippuvainen siitä meidän sovelluksesta. Ei ole sillä tavalla niin kuin vaikka Facebook.